Okei, sit jatketaan. Täällä on joku oven takana joku odottamassa niitä. Tai siis se tuli tuolla. Siellä se yrittää huitoa. No, jätetään se sinne. Onneksi me selvittiin muuten tässä. Ei me tonne alas pystytä hyppää. Ei. Mun ase edellä. Ai! Ralleen siinä käy, kun äijä juoksee selkään. Tää on vaan tyhjä käytävä. Mauta. Taas tämmönen oli. Kohta joku taas hyökkää sun. Kohtaa sun tuolta ja jättää mut tommossa. Luultavasti. Joo! Sitä tuntuu tapahtuvan jatkuu. Nyt mä tiedän. Let's get it fired up! Aha. Ja ei joutuu lentää. Se, siinä mä oon kato ammattilainen. Toivottavasti se. Mä oon tehnyt se jo kerran aikaisemmin tässä pelissä, niin ei se voi enää hirveesti. Sekin mä meni halua, tosi hyvin. Mä en halua, että sä tuotat mulle pettymystä. Niin kauan kuin joku suojaa. HQ to Alpha. The aircraft carrier has been located. The carrier is armed with anti-aircraft artillery. Siis se lentäminen meni yhtä hienosti, mutta kuin se ajaminenkin. Does that even sound possible? Siis hetkinen, pitääks meidän niinku... How's your aim? Sä joudut tähtää. Never better, Captain! Oi, ei. Siis me joudutaan tuhoon toi sotakone. Ei hitto. Ai, mäkin pystyn ampumaan. Okei. Okay. Oh shit. Mä vuotan sit suun. Ei kannata. Ainakaan noin paljon. Ja mä en pysty näitä vittu. Jostain syystä sitten. Siis hetkinen, näitä on enemmän. Mä rupäistelen näitä. Gotcha! Ai mä pystyn ihan oikeesti ite ohjaan. Jaa, mä edes tajun. Mä joudun väistelee koko ajan näitä ohjuksia. Joku helikopteri. Joo, ei mitään, väistele vaan rauhassa. Olevahan tää suora. Ai, ei. Älä mee noin alas! Miksä? Tulee lentokampo, saatana. Eikö sä taju? Ida said she wanted to bring Raccoon City to the world. There's only one missile that we know of. Odota! Pidä nyt hetki paikalla. Mä pystyn näkemään, saatana. Maalta ne ampu kaks kertaa vaan. No ja sit yks vielä. Noi. Ei vittu toinenkin. Noi. Kaikki tuli. Alright, now we can stop that missile. Find a place to land, Captain. Mitä? Pitääks mun laskeutua vai? Joo. 3 minuuttia, 4 minuuttia, mitä? HQ to Alpha. Aika nopeastikin. The missile countdown has already started. Johonkin tuhoutumiseen. Okei, nyt meillä on kiire. Find the control unit and stop the launch. Wee. Nyt meillä on aika kova kiire. No niin. Kyllä, olet oikeassa. Juokse. Tonne. No mihin mä juoksen vittu, ei täällä ole mitään suuntaa. Mun pitää ilmeisesti... tuota kai. Ei kun mä joudun laittelemaan näitä pommeja, sä joudut suojelemaan mua. No ammu kaikki, ketkä mä näen. Joten nyt jos voit niinku suojella, niin olisi hyvä. Se oli ainakin 3 vihollista sun selän takana, jos mä oon. Hyvä. Kyllä mulla kestää vähän aikaa tässä, että kun täällä on pikkasen näitä... Näitä. Sä joudut toki tuhoon kanssa. Pysykö mä oon? No niin joudu. Et. Siis... tuo ylhäällä. Ei tota... vähän äkkiä niin... mä en edes näe niitä. Missähän helvetissä ne on? Tää vaan vittu nopeutuu koko aika.
ainakin ammuskeli sua, mutta ilmeisesti ne ei osu sitten. Mä en minä nähdä. Ei. Mikä toi? Se hengryttää. Nyt saat suojella muosi vähän enemmän. Mites sä nyt niinkun? Mä joudun edelleenkin mennä niinku virittää ton pommin tonne. No mä ammuskelen tätä. Heti vaan kun mä vittu pääsisin jotenkin sinne edes virittää sen pommi. Hurry it up here! We're running out of time! Toivottavasti kukaan ei tuu kiinni. Toivottavasti ei. Voi vittua, sitten suoraan kaataan. Okei, saa on. Joo, onneks. Äkkiä takas. No, perkele tulossa! Odota nyt, saatana. Ammus, mä suojaan sua. Kunhan vaan pidät tuolta tuolla monsterin pois mun perseestä, niin hyvä on. Suojaan. Juokse! Hyppää! Mene sinne. Mä sanoin, että mä oon ammattilentäjä. mitäs tekee? Kokeilepa oikeessa elämässä ne tiiä. Mitä helvettiä taas? Noi! Noi! Se... ei vielä mennä. Ammu se ohjus. En mä perkele ehtinyt, kun mä joudun ampumaan sitä saatana monsteria. Ei. No sit me ehdin. Paitsi että ei ehdi. Päätä nyt ehdittiinkö vai ei? Mutta siis ei me ehdittykään. Okay. Sehän ampui sen yhden ohjuksen Leonin kampanjassa. What? Leon, where are you? Chris varotti sitä. Get the hell out of there! Tähän oli se, mitä tapahtu Leon. Se ohjus tuli ja... ja nyt me nähdään tääkin. Tuli aika kämänen ohjus, kun ei se ollut pienelle alueelle. Niin, mutta ohjus kummissa. Leon ja Helena selvisi kuitenkin hengissä. Tai niihin ei. No okei, kyllähän ne muuttuu pari kertaa siellä, kun se kaasu vähän pääsi tulemaan. Pierukaasu. Sä oot tullut aika vahvaa pierukaasua, kun semmosta se on, kun sumpti pierse. Niin, niin siis jerrukki. Semmoinen kaasut, että tollain tapahtuu. Pakokauhu leviää, kaikki sekoo päästänsä ja alkaa syömään toisiaan ton paniikin. On niin vahvaa kaasut, ei saa. Ei suojaa edes kaasunaa. Niin siis jännä. This is sumpi. Ei suojaa kaasunaa parikaan edes. Julistetaan yleinen hätätila, kun kaupunki tuhoutuu. Leon! Are you alright? Yeah. No. The things just got bad. Real bad. Siis, ne ei niinku, se ei levinnyt se kaasu tonne. Vaikka ne näki sen ohjuksen. Chris, listen to me. Semmosta se elämä välillä on. Two hostages from an underwater oil field. Agent Sherry Birkin and Jake Mueller. Wesker? Chris, he's got antibodies for the C-virus. I got it. On my way. Tässä sille kerrottiin, että good, se on Weskeri. Leon, wait. Lapsi. There's something I need to tell you. Ada Wong is dead. Paitsi ettei se oikeesti ollutkaan. Vaan se oli se feikki kopioklooni. Sherry and Jake need you. Don't let them down. Vaikka ne
uskotteli kaiken aikaa. Paitsi vaan, että kun ei tossa Leonilla tullut sitten sitä punaista eidä. Leonilla tuli se punainen eida, nimenomaan. Se oli tuossa lopussa pelasti ja sehän kanssa siellä oltiin siellä Tampereen Simonkin vasta. Okei. Mikä tää oli? Chapter 4. Eli joo, mä oon aika varma, että tässä on 5 chapteria. Niin musta katsoin. No, mennään eteenpäin. Aika hyvin. Mitä, oliks meillä 0 kuolemaa kummalla? No niin, nyt saatiin vähän. Mä saan ostettua vähän kaikkea, mitä mä haluan. Mutta kun mä damage reduce. Ei, mä otan damage. Nyt mulla on level 3 damage, että teen enemmän lämmän fireaa. Greatly increases fire power. En mä tiedä tarviiko tuota iten dropping increaseen oikeastaan. Mä mietin, että olisiko täällä jotain parempaa. Quick reloading. Reload your weapons quick. Okei, mä vaihdan. Nyt mä en saa enää sitten paljonkaan tavaroita. Katsotaan mitä seuraa. Mulla on nopea reloadi, että se vaikka olisi tota. Hyvä. Mä en pysty enää peruuttaa tätä. Painuiks sä eteenpäin? Joo. No. July 1st, 2013. Niin nyt meidän pitää mennä pelastamaan Jake sitten jostain jotenkin öljypuralta vaihtamaan. Go! Öljyn poraus, vaikkei tätä öljyä pora. There's irony for you. A man who spent his entire life trying to destroy the world, and now his son is the only one who can save it. And here I am coming to rescue him. The man who killed his father. Like I said, irony. I don't know. Maybe it's fate. Aika mielenkiintoista, joo. Chris oli se, joka tappoi Veskerin. It's been 3 years since I killed Wesker. I can't let this war follow me forever. After we rescue Jake, I'm turning in my gun. What? Wait a minute. It's about time someone took my place. I'd be honored if it was you. I don't think I'm ready for that. You made it this far, haven't you? Selittääkö hän ne missään vaiheessa, missä Chill on täällä? This is it! Tää on sen jälkeen, kun Chill on pelastettu ja kaikkeen. Hirveet sankariseikkailumiset. Who the hell has the funding to build something like this? It's got Neo Umbrella written all over it. Be careful. Knowing them, there'll be some surprises. Copy that. Captain! Okei, missäs me nyt sitten ollaan? Juurihan sä sanoit, että sen, että peli on paras lautu. Joo, niin kuin pitää ymmärtää ympäristössä, että tää on joku ihan kummallisen näköinen öljynpöräyslautu. Öljynpöräyttely. Pöräyslautu. Niin kuin mikä jerru tekee aina. Minne sumppi sopis töihin? Miksi ne on niinku kidnappattu tai otettu kiinni tonne ja sit ne on laitettu niinku kuvataan tuolla kun on kiinni? Miksi? Kuka ne edes on siepan? No kai sekin selviää sitten kun pelaa tuolla Jakein. Jakein kampanjalla. They found us. We gotta go. Chrisin hakkerointitaidot ei oo näin parhaat. Okay, rescue Sherry and Jake. They're in some sort of research bay. We can get there from the lower levels. Let's go get them. Meidän pitää ryömiä.
I want to have a look around over there. Captain, give me a hand. Okei, haluatko sä mennä yksin tonne? No? Mitä? Piers! Ekkö? Tonne! Piers! Eikö sä haluu mennä yksin? Piers! Hurry up! Ei sinne. Pakko sinne on mennä. Eikö täällä oo mitään? Ei täälläkään oo mitään. Ei. Löis. Ai! Saatana! Hyppäs niskaa. Niin sun pitää varmaan tuota toi tulletin. Tuolla hei. Hei, täällä on tota tuhottava. Jos haluat. Tuo tuulettimen takana tuo kaukana. Tästä pystyy välistä ampumaan. En tiedä, pystyykö sä tulemaan sitä niin tuhona muussa vaiheessa. No niin, sinne vaan. Turvallista matkaa. Can't get into the air decks with these blades going. See if you can turn them off from up there. Roger that. Sun pitää laittaa. Okay, it's off. Miks mä pystyn hyppään tästä alkuun? Tulee 5 miljoonaa se. Oh, for Christ. Niin, sitä mäkin äsken mietin. Tuleeko zombieita? Ei vittu, nyt täällä olis nipujakin sykiä. Mä tarvisin sut aika nopeesti sit tänne, että tota... Täällä on turretta ja täällä olis nipuja ja muita, että tota... Joo. Mä pyörin. Mä en näe yhtään mitään. Turretteja ja snipuja ja saatana jokaista kaikkea muuta. Joo! Mä vaan nyt ootat hetki. Ootas nyt, pystyt mä ampuun niitä täältä. Joo, ootas nyt kun mä saan nää turretit vielä pois pelistä. Mä pystyn ampuun kanssa täältä alhaalla. Mä en näe ketään enää. Paskua, että kun täällä tulee vittu lisää näitä turretta, ei. Piers, I got another set of blades in the menee niinku heti tonne turreteille. No nyt mä menen äkkiä juokseen tonne. Okay. Noin. Ei sitten turhat 50 skill pointtia. No. Toivottavasti nää jos sitten muuttu pian. Mä olin juuri vittu väistämässä. Okei, tossa tulee muututtava tyyppi vastaan. Ai! Nyt täällä on joku rocket launcherin kaali. Täällä on joku hissi. Ai! Mä tarvisin sut aika nopeastikin tänne, koska mä menetän helttini muuten ihan just nyt. Ja nää viholliset juoksee mun perässä. Mä tuun! Ai mitä, ihan rauhas vaan. Mulla on vaan yksi heltti enää tässä jäljellä, ettei kertoo. Missä sä oot? Älä! Otan kohta itselleni jo turretista. Eikö toi? Noni. Juoksit ohi tämmöstä. Nyt mä painan oikein tämän. Ota tästä vähän. Hyvä. Missä täällä on joku? Mulle jäi siltikin yks häyttä. Kuka täällä ampuu rokettaan? Ota toi. Näin mä. Jostain Jari sillan päälle joku ampuu. Isteen! Kun nyt mä hukkasin sen paikan, missä mä menin luoteen.
keskellä nitrogenraa. Mitäs noin tekee? Nitrogen, se on niinku jäädyttävää. Kuinkahan tehokas se on? Harmi, että se ei oo mitään flashbacka. Täällä on pitää aika paljon laatikoita heistä. Missä sä nyt meet? Mä lähdin sille. Mä lähdin edes ketään oo. Mitä sä täällä hissillä teet? Mä en pitä ylös mennä. Mit? Eikö sä nyt päästä tänne ylös? Ai sä sit lähit hissillä vähän menee. Jäi. Perkele. No oota, mä tuun takas. En mä tiedä. Pitääks meidän mennä sillä hissillä? Mä luulin, että meidän pitää mennä nyt tonne ylös. Hei, hissillä. Ai, mennään sitten. No nytten tuli sit mukaan. Tällä kertaa pysyn siis... AI! Tällä kertaa pysyn sisäpuolella. Saatana ovi! Okei, meidän piti. Saatana ovi, se paiskus. Mennään. Näetkö sä mun liuun? Joo. Nyt pitää ylikäs, eikö sullekin? Kyllä. Terve! On kiva päivä tänään. Pärjääkö? Ei vittu, ne on tommosia muuttuvia. Täällä on se hajaa yhdykelläs vaan. Et tää nyt saa tänne maata. Uskoja. Ei. Ei. Ei vittu niitä on. Se ovipieli täynnä. Saatana kestää. No mitä jumalauta? Mitä tänne kun tulee yllätyshyökkäinen? Menikö sä sinne huoneeseen? Ei! Onks sä siellä huoneessa? Missä huoneessa? No siinä huoneessa justiin, missä se ovi on. Joo, nähtävästi. No miten sä et noita nähny, jotka on sun selän takana? Ei ne silloin siinä vielä ollut. Takaa tosta. Ei oo enää ketä. Nyt voit tulla. Tuu vaan, ei tarvitse pelätä. Tuuks? Täällä on tämmösiä hienoja juttuja. Ne vittu on säädy yhden. Täällä. Tämmösiä hienoja juttuja. Alkossa. Ei mikro kerro. Nähä päivää. Jaa! Siinä silti. Mä haluaisin ton. No niin. Mä haluan noita nitrogenraaleja, ne on aika hyviä. Aha! Siinä oli yksi, joka rajautti seinän. Jäädytin sen siihen pieksin. Joo. Niin mä tein sun edellisellä. Onks täällä enempää näitä... Vihollisella. Onks täällä enempää tota... Rocket Launcher. Mitäs veik?
Eikö näin? Ei sä nyt meni. Siellä piiloo minä. Älä jätä mua se oven väliin! Sakran. Mitäs tuu siihen suoraan niinku siihen oveen ja mun väliin? Sakran. Tarvitsi huutaa, kun itse tuu siihen saatana mun ja oven väliin. Tähän mä tarvitsen ruokin. Tuu mun ja oven. Ja täällä pääsee ylöskin. Täällä on aika muuta pitkua. Tota... Joo. Mitäs täällä ylhäällä? Mä en sano sitä. Tuleeko täällä joku boss battle tai joku vastaan? Vittu, toi kuulostaa niin innokkaalta pikkupojalta, kun se löytää joku hieno juttu. Äkkä näkyy märkkä. Hei! Niin? Moi. Over here! Oh joo. Hurry up! Over here! Elia. Here's! Tuli checkpoint. Engaging airlock. Tää? Connection to research block initiated. Aha! Please wait until the connection is complete. Lisää. Tästä tuleekin hauskaa. Vai mitä? Tää on joku aikaraja vai me? Sniperi! Ei mulla muuta kuin snipun luote enää. Juoksa perkele! Mennä. On pelkästään sen takia, että joutuu naimaan. Niin mäkin. Something tells me this new creation isn't a pillar. Paitsi vaan, että kun nääkin pääsee ylös. Täällä tulee tämmönen perkeleen. Kärpäs juttu taas. Toi ei tässä siihen yhtään mitään. Vihollinen vaan juoksi vittu muovi. Me ollaan kaikki täällä ylhäällä, vittu. Tää meneekin hienosti näin. Mitä vittu? Kuinka kauan tos kestää tappaa yks tommonen vitun kärpäne? Mä menen aloittamaan. Tehän sä niitä kautta. Mitä hauska. Vittu tollanen sniperi, mitä noin, miten noita niinku kuvaltaa tänne? Don't let it pull the lever. Last thing we need is more cocoons. We're just gonna have to hold out. Hui vittu! Lisää sniperia. Joo, ne vaan spammaa tänne. Mutta se on se alkaen. En mä huomaa. Ei. Mä tapoin yhden ison hirviön, täällä on yksi muuttuja. Pois sieltä. Tää on tää saatanan kärpästen herra. Sinittelen vielä hetki. Mä menen kyllä alas. Voitko hypätä alas? Sitten ylös. Kärpänen tuhottu. Saiks sä sen? Joo.
pressure normalized. Connection procedures complete. Disengaging the safety lock. Ei tota... Let's go, Captain. Koska tommonen tuli vittu lyömään mua. Äkkiä se tulee lyömään uusiks. Saatana, kun joutuu juoksemaan nopeasti. Joo, mulla on yksi heltti ja mulla ei oo enempää helttejä. Tää meneekin hienosti. Hei! Tänne ovelle. Kuäkki. Mä tarvii sua tänne. Me päästään pois tää. Vihdoinkin. Sinne ei paljon luuskia. Ketähän noi ammuskeli tuolla, kun mä kuuntelin. Ne ammuskeli jotain tyhjää ilmaa. En ainakaan sua ampunut, kun sä oot täällä. Eikä ne mua ampunut, kun mä olin tossa. Chris! Glad to see you. Sen on yhtäkkiä päässyt vapaaksi. Wait, was that you who just freed us? Like you guys saved ilmeisesti the day nää again, päästi sen siinä. Paitsi vaan, että kun sinne tuli... Juuri senkin takia ajattelin, että mennään nyt nopeasti vaan pois sieltä, koska sinne tuli taas lisää niitä isoja hirviä. Yeah. No kyllä se tulisi, kun mä tapoinkin sen. And I'm the one that killed him. Se välittäisi. You? That's right. Chris, you better put a leash on that puppy. This is between me and him. Go ahead. Shoot. Mitä vittua, se meni tuonne itsemurhaamaan. Jo, appua. Just promise me you'll survive. The world depends on it. Who the hell are you to tell me what to do? Stop it! Put your gun down, now! Tell me, we just following orders, or was it personal? No. Both. Jake, please stop. Yeah, better hear. Just put your gun down. Drop your weapon. Don't do this. Ei jos osannu ampua läpi. Teki vaan pienen naarun. There are more important things at stake. Ei se halunnut ampua sitä. And me. Minkä takia se välittäisi muutenkaan? Se isä oli hullu sepun pää. We gotta go! Jake! I know! Isäs oli hullu murhaaja. Sepun pää. Mikä helvetti toi noin? Mä en tiedä, enkä mä välttämättä halua. Ja mä en halua vittu kattoo mitä tossa on. Mä haluan nyt vaan vittu tehdä sen, että mitä siinä on. Jättipökäle. Joku. Ilmeisesti tää on joku semmonen juttu, joka... The hell is this? The end of the world. Kun se leviää, niin... Unless we stop it. Kaikki muu. So, if that giant cocoon hatches... We're in trouble. Yeah, just a bit. We gotta get out of here and warn HQ. Nyt ehkä tarvis olla nopea. Oh, vittu otit siis. Joo. Ai noittenkin pitää mennä. No niin, Jake ja Sherry. Hurry! Over here! You know, you didn't have to put yourself on the line like that. Wesker deserved what he got. You did what was right. You kept this world safe. He was still his father. Meille tuli vähän hirviä. Kid had the right to know. Well, I'll tell you this much. You can't say I'm black for adventure working with you. Sorry. I know it's never been easy being my partner. Once we get out of here, all that's gonna change. Ei tota, täällä meidän takana on pari tyyppiä. Jake! Ja lisää! To... Pörkkele mun tiimikaveri, ootte vittu vahingoit. Knock down the barrel of a gun, okay?
That's my problem, not yours. Besides, I don't want to think about that asshole or my father right now. I'm gonna worry about them if and when we get out of here. Sinne jää luuttia. Ja se, että missä me nyt mennään, ei olisi ihan mukava tietää. Katsotaan. Joo, juuri. Se lentää. Mä en kyllä huomaa mitään eroa tässä rillä. Mitä? Sniperi? Ihan vitusti muuten niitä sniperejä. Missä? Voisiks sä vittu nousta? Tuolla on ainakin yksi. Missä on lisää? Ketata. Tuolla on taas yksi. Missä? Tuolla alhaalla. Tuolla! On ohi siitä. Eli ohi. Mä oon ampunut ihan vitusti ohi tästä siitä. Ja kun täältä hyökätään vittu niskaankin. Yritä täällä nyt sitten jotain niinku tehdä. Hyvä tiputa salas. Potka siis. Mitä? Mä näin siinä viisi. Jumalauta, ja nyt on jossain Rocket Launch. Missä? Niin. Sen kun tietäis. Tiedätkö sä, tässä on pieni ongelma, jos sitä ei löydy, koska kohta se osuu. Niin. Paitsi jos... No ei se osunut onneksi. Ei onneksi. Sieltä tulee. Tuntuu, että toi on fine boss. Mikä se on pohkeava hirviö. Look out! Saatiinpa paljon ammuksia. Oli aika heikko loppupossi. Chris! Get moving! We got it from here! Let's go! Wait! Hey! You got a job to finish. Eli meidän pitää tappaa. No ei olis kauhean... Minne! Mitä? Ylös nä! Miks sä sinne hyppäsi? Tää on hyvä, kun tää ei kerro ollenkaan, mihin pitää ne pahu. Joo, juoskoa pahu! Niin mihin? Okei, okay, kiivetään seinään pitkään, sit on jo liian myöhäistä. Niin. Pieeeee! Ei ehtii sukki. Kiipeemään siihen ja... Joo, nyt se sanoo, huomasin. Here we gotta climb. Helvetin slime. Ei tässä pysty slime. Kyllä sieltä se tulee. Mä en sieltä tiedä. Se tulee. Mä nyt haluan vaan nopeasti pois täältä. Juokse. Juokse, Piers, juokse. Ja se voi pitää nappulaa pohjassa. Piers, come on! Ylös. Ei vittu! Nopeasti! Ole! Ota mut! Äkkiä nyt! Ole! Saatana. Jätkä ei hidastelee siellä. Äkkiä! Tule, äläkä huuda! Juokse! No niin jo. No juosta! Kun ton käsi on ees. Meidän pitää ampua sitä vai? En minä tiedä! Joo. Nähtävästi. Juokse! No juostaan vittu. Mutta kun tää kamera vittuilee koko aika. Vittuile takas. Joo. No ei meillä mitään kiinni. Ei kun vittu, se on jo kiinni. Niin. Ei oo mitään kiirettä, ei. Mä luulin, että se oli jäi sinne jonnekin. Tuuks sä pian? Ei vittu! Tulee saa! Älä jää sinne, sä kuolet muuten. Mies, mä menen täällä jo. Missä sä? Tulossa! Äkkiä! Äkkiä! Perseessä meni.
Oh, mä huomaan. Vittu mene! Ja sit otat mut ylös sieltä. Tule! Tule! Saatana, melkein kuolinkaan. Vittu, mä yritin tehdä niin nopeasti, kun mä pystyin saamaan hänä valita. Taas se ja plohon. Taas me joudutaan ampumaan sitä. Mutta mihin? Ampu sitä päähän. Joo. Äkkiä ylös. Äkkiä! Mene nyt, mene, mene, mene. Vittu, toimi, paska! Ei! Mitä helvettiä? Yppä alas! Ei saatana. Perkele, monta kertaa pitää rämpyttää tässä. Se söi mun. Pissi, pissi, pissi. Selvitsi. Sieltä niinku se oli sauennut se on. Saatana. Se näytti ihan siltä niinku se oli syönyt mun tossa. Kun mä yritän vittu huutaa aijan, et juokse hyppäänny saatana alas sieltä, niin yksi vittu vaan rämpyttää jotain nappeja sieltä. Rämpyttää tattiaan sieltä. Meidän pitää tappaa. Ei mitään hajoa mikä joo. Siinä. Miten se teho on? Täällä on laatikoita. Sillä on tai mihin sitä täytyy ampua? Sillä on pakko olla joku heikko kohta. Mä en päätä, että toi riittää. Paitsi vaan, että mulla loppuu luoni. Täällä on luoteja sivuilla, reunoilla, laatikoissa. Kokeillaan tuota jäädytystä. Kokeilen nyt äkkiä, koska se hyökkää mun päälle ihan just. Ei hyökkää. Se nyt osuu. Haluuttaa nopeasti. Mä epäilen, että se heikko kohta on tuossa rinnassa. Eihän täällä mitään. No niin, mustakin vähän tuntuu, mutta mä yritän ottaa maan vitu skill pointteja kaikista laatikoista. No. Ei niinku, ei vittu. Shit, this thing won't die! Pahan nyt perkele sitä asetta. Sit ampistaan saatana niin paljon kuin pystyy. Mulla on se rinta täällä, mutta no niin. Nyt tapahtui yes. Jotain. Sä vittu, kuoliks se tohon vai? No eikä se nyt tohon. Onko tää taas tämmönen samanlainen Simon sieltä 10 miljoonaa kertaa maailmaa? Tai sitten me puhutaan tänne jompikumpi. Ja sitten tossa on tommosia sella lonkerohiruja. Pierce! No niin, se olisi hyvä, kun joutuisit tappamaan right. Yksin sen 15 kertaa. I've been better. Siis ihan varmasti toi tulee uudestaan. Kato nyt. Siis taas samanlainen kuin Simon sieltä 10 kertaa joudut tappeleen tavastaan. Tiedätkö sä, mikä mua muuten hämää? No. Miten ne pääsi? Nää tuli lentokoneella tänne. No niin joo. Son of a bitch! Joo. Tietenkin tää residentiivinen normi tää. Mä pyöris päälle. Siis tota... Vaan mennään äkkiä. Nää pääsi tänne lentokoneella. Oi saatana! Pitää ampua. Se ottaa käden pois. Arkinen me väikkaa.
Niin no tietenkin se ovi sulkeutuu juuri silloin kun mä... Sinne tippu. Mut niin, se mitä mä olin sanomassa, tuli, että... Tuli. Nää tuli lentokoneella tänne, niin miten se Sherry ja toi... Sherry ja toi tota toi... Hei, täällä on asit roundeja. Jos se tarjoaa asit roundeja, niin on nyt sitten luultavaa, että se tehoo. Oota. Mä lataan aseen. Son of a bitch! Ainakin mä ehdin suunnilleen. Hudson, we're out of time! We gotta go! Vittu, mä oon halunnut saatana kieli. Hei, tuolla on se rinta. Meidän pitää päästä tänne. Pyörs! Ei! Miksi no. Jäit sitten? Meni jo taas. Pyörs! Ei perkele, tää on saatana. Siitä vaan pitää juosta, kun ampuu sen käden ylös ja sen jälkeen juoksee. Son of a bitch! Mut niin, niin miten, miten se Sherry ja Jake pääsi täältä? Captain, we're out of time! We gotta go! Eli kohdassa nyt. Äsken sä olit edellisellä kerralla tuolla jotain alhaalla selän takana. Nyt sä oot tullut vielä. Captain, nyt juostaan. Miu. Ei vittu! Lisää! Juokse! Joo, mutta kun nää saatana ovet sulkeutuu tietenkin juuri... Ammu sitä! Ammu. Mä juoksen. Nyt juokse! Hei Pierre! Mä kuole! Jää siihen oven väliin. Mä painoin vittu spacea! Mä taisin painaa väärää nappulaa siinä, kun mun piti pitää sitä ovea auki. Sori, mä tapoin sun. Sori. Niin, sä tapoit sun. Sä? Miksei tässä on niitä meitä? Eiku Jan on tossa. Onhaa. On tossa. Okei, nyt mennään vittu. Tällä kertaa mennään. Kerran ammutaan, juostaa. Taas saat vittu mun heille. Hyö mikä äijä. Hyy vittu! Joi toikin ovi sulkeutuu. Kaikki sulkeutuu. Onneks tota ei tarvii ampua kerran. Onneks. Nyt se tulee tästä taas. Noi, kerran ammuttu. Vittu mä ammuin sitä kerran, mitä vittua? Äkki. Vittu mennään! Mä en päässy siitä! Se ei saatana päästänyt mua, vaikka mä liuun. Saatana paska. Saatana paska. Nyt mennään. Nyt ihan niinku mummu alkaa. Heti syyttää jotain muuta jostain. Tai ihan niinku paija. Odota! No se meni sinne. Mikä? No mä ajattelin, että mä lataisin tossa aseen. Se meni. Okei, mä pyörin ympyrän tänne. Noin. Tai toikin. Kaipa. Noin. Ammu. Juostaan. Nyt vittu sit... Vittu kun tää vittu jää tohon. Nyt mä juon. Tää saa tampu. Nyt viimeinen ovi vielä. Nyt mennään. Noin sit tällä kertaa painat niitä oikeet nappuloinen.
Ai tällä kertaa mä tipuin tänne alueen. Mä en oo rämpyttävä, mä olin tos meisiä koko aika. Tällä kertaa, hei tossa... Mulla tärisee tää kamera vieläkin. Tossa on... Onks aika varma, että tuolla on hyvä apua? Mulla taisi olla vähän väärä ase käytössä. Ehkä vähän joo. Odotan nyt. Tää on täällä. Jumalauta. Mä oon ihan niinku nainen. Vittu ei pysty oo yhtään olla. We're sending ducks in here. Escape. Mennään tänne. Joo. Tällä kertaa sitten pystyt liukumaan noista valettiokeilta. Mua vituttaa, kun tää saatana kamera niinku kääntyilee tälleen, niin mä oon koko aika niinku... Joo, mä tiedän. Vaihtelee tätä suuntaa. En minäkään. Se ovi kato sieltä maan. Ympärössä kiinni ja suuntaan. Hän pelastii sinut. Nyt sä joudut pelastamaan mut. Kyllä mä pelastin sut. Joo, ai. Tietysti käsi on nyt vasta. Tuntuu, että sä et enää pysty ammuttaa. No en varmaan kauheasti oo enää. Se ei taida enää edes olla. Siinä on se. Siinä vaan ryömii ilman kättä. Mitäs mä joudun tekemään niinku? Mä en tiedä. Mä en pysty tekemään ainakaan vielä mitään. Yritä sinnitellä sitä, koska mä yritän raahautua tämmönen yksi milli per minuutti sinne. Mä en pysty tekemään ainakaan mitään. Noin, siinä on se tikku. Sitten. Mitä se tekee? Se mun pitää. Vetääks se itteensä? Nähtävästi. Okei. Okay. Siitähän muuttuu hirveän kanssa. Niin, niin jos se oli se. Oli se nähtävästi se. Nyt se musta muuttuu hirveän. Jumalauta! Pitää piestä. Okei, se pystyy ampumaan laaseen. Musta tuli ihan vitun superhirviö nähtävästi. Näin mä. Die, you motherfucker! Die, you motherfucker! Mäkin ammun sitä vähän. Varmistetaan vielä. Sori, Pierce. Varmistetaan vielä kerran. Pierce, mitä sulle? Ei mulle käynyt mitään. Tapahtuu. Mitä? Ihan kunnossa mä oon. Eiks sä nää? Joo, mitä nyt vähän käsi muuttu tommo. Tää on vaan mukava saa enemmän naisia. Ne mainetta. Se tuntuu, että ei. Mä näen oven läpi. Joka ei auttanut. No, vittu sanoo, että toi vieläkin tulee tosta niinku... Toivottavasti ei. On se hyvä, kun mä en tartte niinku... Toi hyvä, kun mä en tartte niinku enää mitään. Mä voin vaan nää skill pointit hakettaa. Sä jätit tänne yhden laatikon. Tänne. Tuolla. Opa. Tänne mistä sä tulit vai? Joo. Mä vaan haen nää skill pointsit täältä. Ja tarvitsis meidän nyt ootella vai mitä? Minkä? Sä ainakin pystyt tekemään. Joo.
jotenkin oli niinku arvattavissa. Niin. Vittu, nyt se taistelee muuten takaisin aika kovaa. Pidä se paikallaan hetki. Oi. Katsi laittako tää ei teho siihen yhtään. Ei tää oikein näytä, että tää vittu tehois niinku yhtään siihen. Mä en pysty niinku tekemään niinku mitään muuta. Tätä vaan. No niin nyt jos se pysyis tuo hetke. Tippiä toisen kerran, jos se pysyis siellä hetke. Noin. Kolmannen kerran. Ja toisessa kyljäs vielä, jos mä sähkötän sitä. Ammu. Aina kun mä sähkötän, niin ammu. Se jähmettyy vähäksi aikaa. Noin. Hyvä. Ai. Nyt siitä on kaksi osaa. No nyt se muuttuu tommoseks mutahirviöks sitten. Se jakaantuu vielä. Nähtävästi. Mä pystyn niinku juokseen. Tässä kestää aina siinä vähän aikaa. Osuuko se siihen? Ainakin osuu johon. Houkuttelisko tänne, missä mä oon? Tai tonne katolle. Katsi kummi. Noi. Jammu. Tänne. Mä tähkätän. Ammu. Mä taas noin heikko. Mä tähkätän. Ammu. Mä taas sähkätän. Joo, kun tää on... Sit sillä on toisella puolella vielä yksi. Joo, tällä puolella yksi vielä. Hyvä. Nyt vielä toi. Ja. Niin. Tää on itseasiassa aika hyväkin loppupaat. Tää on aika hyväkin loppupaat leittyy. Mikä on sähkö viitä nähtävästi? Tuntuu ainakin. Ammu. Otetaan räjähtää. Ammu. Mistä pitää niinku ampua tästä? We have to kill him when he's in his cocoon! Pitääks tossa tehdä jotain siitä? Me hakkaa sitten sitä. Mitä tässä pitää tehdä jotain? Mä... Muuta. Vastu. Ai vittu. Tähkätän. Taas tähkätän. Taas. Nyt. Taas. Nyt. Siis jotain tälle pitää tehdä. Pitäskö siihen muuten... Pitäis sun tehdä sille jotain?
Kokeile sähköä. Ei, kun pitää päästä. Mäkin olin suhteen. Tolleen se pitää. Ehkä tän. Nyt! Ehkä tän. Nyt! Eikö mun tarvis päästä sinne lähelle sillä? Se muuttuu semmoseks kiviseksi. Sit kun se tulee alas, niin mä sähkötän. Sähkätän. Nyt! Katsotaan, että se hyökkäs mun päälle täältä. Sähkätän. Nyt! Älä nyt vittu muutu siellä ylhäällä. Ei vittu. Kato, siis on täällä alhaalla sitten muuttuis. Sähkätän nyt. Sähkätän nyt. Sähkätän. Nyt. Oota. Aha. Sähkätän. Vittu. Älä nyt vittu mene potkimaan mitään ilmaa. Ei. Nyt se otti mut sitten itselleen. Sori, mä en oo oikein kiinnostunut. Ai! Kuoriutuu. Noi! Sitten! Noi! Miks mä näin sen sisälle? Miks mä näen sen sisälle? Läpi. Jos olis tiennyt tän aikasemmin, niin on vähän helpompi. Vai mennään vaan aamuun. Tähkä tänne. Nyt! Tähkä tänne. Nyt! Tähkä tänne. Nyt! Sitten hyppäs tohon mun vierä. Oksentele. Tähkä tänne. Nyt! Ei vittu, nyt se muuttuu. Alhaalla, kun sä sen muuttumaan, niin... Noin! Se tulee aina alas, kun se ei vaan... Sitten, mette eteen! Eteen! Äkki! Tai sitten puoleen. Kuinka monta kertaa mun tarvii tätä spacea painaa? Aika saatana monta kertaa. Yritä pinnitellä hetki. Ei kun se tappo. Siis pitää ilmeisesti ryömiä kuolleena sinne. Siis... Se tappo mut. Niin. Kun mä olin vittu ränkyttämä sitä spacea siinä, että vittu sait tapettua loppuun. Vittu jos me... Tulla sinne. Ryömiä täällä kuolikkoon.
tuun. Älä hätäile. Mä tuun. Hyvä. Hyvä. Kuoliks se? Kuoli. Viimeinkin. On taas hiparit nollissa. Ei kyllä sitä ihmettele, kun aion knokkaan. Pierce, come on, just stay with me. You're gonna be okay. I'm sorry, Captain. Sitten jos sä joudut tappaleen vielä tota vastaan. Toivottavasti. I know. Did a real good thing. As long as you. I don't want to hear it. We're both getting out of here. Right? No, tuntuu, että. Let's go. Tonne ei ehkä kannata oikein mennä minnekään tossa kunnossa. Niin ja siis. Ainakaan ulkomaailma. Tiedätkö toi. Pierce ihan muuttuu. We're gonna get you through this, Pierce. You hear me? Onpa kaikki niinku. En mä olis hiiliä tarvinnut. No käytiin kuitenkin, mulla on kaksi first aid straight. Täällä on sovi auki sulla. Vaivalla on mulla ei oo siis ammuksia oikeestaan mitään, mitä jos täällä tulee vielä. Niinku ilmeisesti tulee. Vai pitääköhän suhtuota? Okei, meidän pitää juosta. Ähtä vätki. Stand back, Captain! Toivottavasti tällä kertaa et oo Pierce! Pitää tulla. Noin! Joku siinä kestää aina vähän aikaa, että kun mä joudun lataamaan ton paska. Joo. Siis mulla on ainoastaan granaatit loppuvat, muita muitakin, mutta tota. Mä käytäisin granaatit. Mennä. Joo, mutta kun tää jäi latailee jotain. Kestää nyt vähän aikaa, sit tää kamera taas. Menee päin hevon persettä. Noin! Nyt mulla taas... Ups. Suoraan mun silmille pläsy. Selvittiinkö me vaikka kuoltiin? Ei kyllä nää nyt ainakin. En tiedä, enkä välttämättä halua tietää. Jos se virus muuttaa, niin ei tule kyllä mitenkään selviämistä. We're almost there! Joo, mä pelastan sut, se suuttuu ja sitten ajat mieli sekoo ja tappaa kaikki. Otetaan se silti. See that? We'll be out of here in no time. Got it. Here we go, Pierce. We're getting out of here. Tätä ei se halua tulla. Se ei pysty niin ajamaan, että tuntuu hirviä. Niin. Mitään järkeä. Se on puoliksi muuttunut. Pierce!
siihen loppui yhdistämistarja. Kaikki Chrisin kaverit aina kuolleet. Resident Evil Revelation. Ei vaan ennen kuollut kyllä Resident Evil Revelation. Parker vai kuka se oli? No mitä jumalauta ihan oikein. Sitä joudut mä yksin tota vastaan tappeen. Mutta mitä mä pystyn tekemään? Mitä? Se tuntuu, että Piersi tulee helppaa vielä tuossa. Kyllä se helppaa tuolta. Miten se ampuu tuolla asti? Toinen kysymys on, miten se niinku sai jonkun laserin ampumistaidon. Musta vähän tuntuu, että se oli siinä. Piers uhrasi itsensä pelastamaan Chrisin. Tästä tulee mieleen se yksi satana elokuva, kun se sataa altiisi avaruudessa ja muuta. Sitten se väärä tommonen joutui maailmaan. Siellä oli se hirviö. Avaruuslentö, kun ne yritti ampua sen muualle. Life oli se elokuva. Hyvä elokuva itse asiassa. Kannattaa kaikkien oli katsoa, kyllä. Ketkä ei nähdä. Siinä on myös Deadpoolin näyttelijä pääosassa, Ryan Reynolds. Se oli siinä. No joo. Joudutaanko me taas katsoa niin kuin nää? Joo, en mä ainakaan pysty skippaan. Mulla olisi tossa skippunut. No kokeile, paina. Ja, sä pystyt skippaan, mä en pysty skippaan. Mutta toivottavasti se näyttää niinku nää loput, jos tässä on jotain. Joo, näyttää. Chris meni taas baariin ryyppään. Ihan niinku alussa. Nyt se näyttää oikeastaan samalta kuin Resident Evil 8. Ei helvetä. Mä ryyppään mä mukamassa. Okei, sä ajattelin vaan syödä ja juoda kahvia. Mut nyt se näyttää samalta kuin Resident Evil 8. Joo, okei, tää selittääkin paljon. Mä mietin, että miten helvetissä se näyttää siinä, että taas on muutettu, mutta... Se on saman näköinen kuin 8, samat vaatteet ja kaikki. Joo. Captain. We've received new orders. Kukas tää on? Joku Piers 2. Alright. Miks se näyttää Piers? Ehkä Chris valitti sen. Better get to it then. Otetaan sen näköinen, yes, joka näyttää Piers. Et mä muistan sen ikuisesti. Mun rakkaan miesystävän. Kysymys kuuluu, tässä edelleenkään kerrottu, missä helvetissä Jill. Siis miten niinku skippaa Jill? Miksei tässä kerrota mitään? Luulis, että se olisi tässä nyt edes kerrottu, mitä Jill. Jill oli siis Resident Evil 3. Sä saat pelata Resident Evil 3. Se oli se pää. Duty calls. Miten voi olla, että kuolin vaan 2 kertaa ja sä kuolit vaan 4 kertaa? Mä kuoltiin ihan saatana 80% akkuus, aika tarkka. Silti aada. Killed an enemy by chaining a physical attack with your partner. Mitähän me se tehtiin? No joo. Killed more enemies than Jake and Sher. Ja me tapettiin enemmän kuin Jake Sher. Said farewell to your partner. Mikähän se on? No joo. Semmonen. Mitähän tässä nyt sitten? Ja niin, onko siinä skillit taas? Se oli siinä. Mitäs mieltä sä olit tästä? Oli on tää nyt ihan hyvä. Ja et sä saa laittaa edes. Okei, sitten seuraavaksi niinku olis Jake. Nyt on pelattu Chrissi. Sitten on Jake. Joo.
Kyllä mä tykkäsin ihan siis. Yllättävää kyllä. Harvemmin tykkään Chris-jutuista sillä tavalla. Tää oli ihan... Mä pidin tätä parempana kuin oikeastaan Leoni, mutta... Ehkä tää oli niinku huomattavasti helpompi kuin tota toi... Leonin. Koska siis Leon... Tässä oli kuitenkin koko ajan kavereita aamussa ja tässä ei ollut big time eventtejä. Noita painaa oikeeta nappulaa oikeeseen aikaan ja niin paljon. Tässä oli ehkä enemmän ammuskelua ja toimintaa. Toi cover-mekanismi, että mennään piiloon tuonne seinän taakse ja tähdätään sieltä niitä hirveen. En tiedä, ihan sillä lailla. Tässä oli enemmän vaan räiskintää ylipäänsä. Kaikki ammuskelee on snipereita joka puolella ja kaikkea muuta paskaa. Mutta tässä oli myös isoja tommosia paskamonsuja, lentäviä monsuja ja vähän kaikkea erikoisempaa. En mä tiedä, mä pidin kyllä tästä. Mun mielestä tää oli ihan hauska. Siis, olihan tää. Niin, mä sanon, siis henkilökohtaisesti mä sanoisin, että tää oli mun mielestä parempi kuin Leon. Vaikka mä pidän Leonista hahmoa enemmän, niin Chris oli kyllä niinku mielenkiintoisen, että tykkäsin ihan tästä ja toiminnasta. Ja toi lopputappelu, mitäs mieltä sä olit siitä? Mun mielestä se oli ihan ok. Olihan se ihan ok. Siinä on vaan se, että nämä lopputappelut on vähän semmosia, että ne ei niin kuin oikein kerro, ei ole selvää mitä sä teet, että ne tulee vähän niin kuin yllätyksenä kaikki. Niin kuin se, että mun piti ryömiä sinne sun luokse, kun sä pidit siinä ihan lopussa sinne kiinni. Ja... Toi loppuvihollinen ei ollut yhtä ehkä niin hölmö kuin mikä joku Simonssi oli. En tiedä. Helppo tää oli kyllä. Siis täytyy suoraan sanoa, vaikka tässä tuli semmosia hölmöjä instakill-kuolemia, niin helppo tää silti oli. Ettei tässä niinku hirveesti vihollisia kuollut mun mielestä ainakaan. Et oli enemmän just noita, että joo, yritän juosta joku vitu oven ali, ehtiä sieltä. Kukaan ei kerro, että sun pitää juosta siitä. Sit sä saatat jäädä jumiin sinun. Tai sit sä tiput jostain veneestä läpi, koska sä tapat viholliset, koska sun vaan pitää juosta niistä otsia, et sä tappaa ketään. Siinä venekohtauksessa kävi, missä juostiin siellä laitureen. No, mut siis ihan niin. Joo, tykkäsin kyllä. No se on siinä Chrisin kampanja. Seuraavana kampanja sitten vedetään Jake. Eli Jake ja Sherry on se, ketkä niinku seuraavaksi. Siinä nähdään sitten vähän sitä loppua ja nähdään niiden loppukampanja. Ja minkälaista se nyt sitten on. Aika äkkiä on mennyt. On tää kohtalaisen pitkä kyllä peli siis sillä jos mennään. Ja mekin juostaan aika nopeeta, että me ei tutkita hirveen paljon eikä sillä mietitä hirveesti, vaan mennään eteenpäin. Mutta joo, se on siinä. Kiitos katsojille. Seuraava kampanja, Jake. Yeah.